Tolleen mä teen sit jossus jossa valtat. Ei vittu, kahva putos. Isä se nyt on. Satana, soi. Kuttaa se pysyy. Hei! Ei lippu, sä ota sen! Äkkiä! Ei vittu. Ota! Nopee! Nopee! Näitä omena! Päältä! Aja päältä! Mä kehoin omena! Liippu häkki omena! Vai, nyt! Heitä vapaa! Mene! Heitä! Nyt hae! Hei, radio kiinni. Tää tulee murkkuuna marssi. Heitä se, heitä. Omo! Sai tämän pallosta. Hei, täältä tulee Bruno Marssi. Pois. Ihan hyvä. Ja vittu paskaa. Jaa, tätä on pallo. Älä vittu. Polttopallo. Nyt on paha. Jodikepa oli vaan nyt. Ei vittu. Miltä toi? Niin. Päältä! Tapa! Sä vittu se palloa. Päältä. Tippus. Joo, se jäi. Ei! Lippu! Vai pallo! Omena. Juokse läski. Liiku! Jes, ota toi puolikas omena. Se on oven vieressä. Ota säkki. Se on puolikas, ota se. Missä vitus? Odot! Noniin! Se on omena. Allah! Omena! Nyt sattui erämään pää. Vittu toi Bundesbaum on aika porra. Tervetu hakee! Se on lähellä. Ei vittu me kuolen. Mä olen niin hyvä kuski. Ei vittu, me helpotetaan taas tätä huolinsyy tutkia. Hei, pallo, mä teen maan. Kato. Kato! Ulkosi vaan! Ei! Ota pallo! Ota pallo! Pallo! Ota pallo! Ota se! Ei vitus! Ei, jere vittu homo! Homo! Ikkuna kiinni. Ei sitä lainen. Ei vittu! Älä laita! Alkaa pallo. Aja päältä. Polttopallo muuttuisi just hipoaksi, aja päältä. Ajo pää. Silloin pallo. Se yrittää ottaa meikkiä. Ajo pallo. Aja pallo. Pian taas kännykkä autoa. Te kännykkää taas pian autoa, mut sit te maksat sen. Te käskis mua kuvaamaan. Joo. Älä jo. Te maksat puoliksi, 75 € per henkilö. Aja päältä! Käy puskas siinä. Voi vittu, lippu sun ikkuna. Nyt haetaan omena. 4 minuuttia video. Ihan hyvä, tää on hyvä. Pallo. Omo. Omena. Joo. Nyt haetaan omena. 7 al. Ei vittu. Lippu hae omena. Ota omena. YouTube. Onksi? Ei tätä ole. Etsi! Allu, katos. Tätä ole. Ota se. Ota pallo. Ei tätä ole. Moi Jere. YouTube! Rettuva! Ei mun rettu. Audi. Ei mitään. Pääs! Pitää vähän tarkkailla, että Kato nyt se pyllistä, ei päältä. Pitää vähän katsella, että milloin ne meidän porukat tulee, koska ne ei välttämättä tykkää, että me hippaa Audi. Se voi olla. Nyt tulee Jere kiusaus! Voi vittu.
Vittu! No mulla on hätävilkku. Jere maksoi jotain jo. Se maksoi mun kännykänkin, sit sovitaanko siinä vai? Juu, se voi maksaa senkin. Hei! Ei se on kuin Jere. Hei! Hei vittu! Miksi sä noin pysähdy? Teinipeili! Lippukan. Ota! Eikö tää ota video vielä? Nyt tästä ajaa se yli. Palata! Ei liippu sun ikkuna. Joo! Mitä sä meinasit tulla auto? Mitä sä meinasit tulla auto? Vastaa siihen. Se pitää puhdistaa. Äkkiä pellon toisessa päähän. Ei vittu! Ei vittu. Ei vittu! Otiks oikea polkime? Eikö mä huomaa katsoa eteenpäin nyt? Lähtee vaan. Vittu homma. Pum puskaläpi. Pitää mennä kyllä siivomaan etuun päin. Vitu omena. Tää on jo 7 minuuttia. Siivoo. Jere, sä teet meidän elämäni hankkeen. No. Ei! No tiukat. Hei, se tulee! Se tulee! Ei saa kiinni! Ei saa kiinni! Ei. Kato, miksi se hidas? Juokse läski! Hei, meidän pitää lopettaa. Auto höyry. Autoskaan me höyry. Hei, pitää lopettaa. Jumalauta. Hei, anna, ota se omena. Ota se omena. Kato, näppälti. Joo, pitää lopettaa. Oikeesti. Juu. Miksi? Auto sauhuu. Mä ajasin tonnia. Pallo pois. Pallo. Onks se ottaa väärin? Onko väärin olla homo? Toikin tuli videolla aika hyvä. Ai vittu. Siinä onkin gay rights. Miltä tuntuu olla homo? Niin lippu. No nyt ajeta se tonti. Joo. Juu, eikä mennä kyllä Jere yli. Kun mä oon jossain matka varrella. Katokko se nöykeri kipittää. Nöykeri! Juokse! Sehän ottaa kyllä puolta. Ei vittu. Se oikeesti vittu mikä painaa. Jos se ois homo ja se juoksis pimiäkkadun perään.